takana onkin huomattavasti kuluneemmat nuo palat, vaikka viime kesänä vaihtoin. No ne oli jotkut kiinalaiset tarvikeosat, mutta nyt sinnekin Shimanot laitetaan. Tuossa okka vääntää suoraksi ja sitten pihillä pois. No, sieltähän se lähti. Ja palat lähtee hyvin työntämällä. No. Niissäkin on pintaa muutama milli. Vähän särkynyt on kuitenkin tosta. Tässä pyörässä tuo jarru malli on Tektro MD M280. Nyt puhistin tuo satulan, niin sitten niitä uusia paloja paikolla ja pitää se sokka lyhentää myös. D05S RX Shimano. Tuo sokallaita ja lyhennä sen sivuleikkureilla. No niin, nyt sokka saman mittainen kuin entinen ja sitten ei muuta kuin palojen kanssa paikoilleen. Kova tuuli tänään, semmoista 20 metriä sekunnissa puuskissa. Joo, siinä uusi sokka sitten paikalleen tänne. Pikkusen leikkausvaiheessa tuo sokka auki ja niistä pitää taas vähän tänne asetella.
Siellä se lähti menee. Sitten pitää taivuttaa pitempi tappi tuosta. Eipä ne sieltä taas lähde mennäkään. Löysää jo vähän valmiiksi tuota sisempää säätöruuvia tuolta. Laitetaan takarengas paikoilleen. Ketjun ollessa paikoillaan. Se on ilman ketjua valivelevo. No nytkään on hankala. Tässä sähköpyörässä on tässä toisella puolen tämmönen kohistus. Tuossa renkaassa. Tästä nyt huomaa, että tuo sisempi vastakappale on liian kaukana. Ehkä turhaa kiersi sitä äsken, niin laitan nyt kiinni päin täältä, koska se saa olla lähempänä palloa. Toiselta puolella on jopa kiinni palassa, niin sitä pitää saada löysytettyä. Joo, tämä on vähän aas, mutta tänne jotenkin saa tämän kuusijoukon mahtumaan. Tuota pitäisi muutama napsu saada kiinni päin. Menee lähemmäs palloa. Joo. Mä löysään pikkusen tuota vaijeria. Että tuo ulompi pala lähtisi irti tuosta levystä. Joo. Nyt se olisi aavistuksen irti. No siellä on nyt tuolla sisäruuvissa taas ihan vähän varaa laittaa pari naksua sisäänpäin. Tässä vaan sopivasta kohdasta saa auvaista. Ja nyt niinku
eturenkaassakin tein, niin mä kohistan näitäkin samalla. Jarrusatulan kallistusta saa säädettyä, kun löysää nämä kuusiokoloruuit ja puristaa kahvan jarrutusasentoon. Tarvittaessa lukitsee sen jollakin remmillä vaikka, ja sitten kun se on suorassa, niin ne kiristetään takaisin, niin silloin jarrupalat on suorassa linjassa siihen levyyn nähen. Mikäli on tarvetta saada ulompi jarrupala lähemmäs tai kauemmas sitä levyä, niin tästä saa semmoisen isomman säädön löysäämällä tämän ja kiristämällä eri kohtaan tämän. Mikäli sisemmälle palalle on tarvetta saada säätöä syvyyssuunnassa, niin täältä löytyy kuusiokannallinen sisempi rajoitin. Siellä on semmoiset maksut ainakin tässä mallissa, että se säätää sen äärirajan sitten. Ja tosiaan lopuksi sitten, jos on hieno säätöä tarvetta, niin tästä kiristämällä plus kahvan puolelta niin saa semmosen sopivan tiukkuuden siihen löydettyä, että se jarruttaa, mutta ei jää myös kahisemaan ja jopa hiastamaan menemistä. Hyvin toppaa. Vaikuttaa laadukkaalta Shimanot. Tilasin nämä Bike Discountista Saksasta. 5,99 oli jarrupalat per pari, eli yhteensä semmonen 12 €.